Moikka. Vähän toi terää kuuluu. Milläs mä nyt saisin jyrättä tuolla ja kevään kuunnan nyt tuohon tarkoituksen mukaan tuota toista terää tuota kestämään tuonne tämmönen tämä nyt onnistus tällä. Vähän tota sitten täyttä rattia seuraavaksi, eli tota tein tämmösen 5x3 senttiä koko se jutu ja yritän tässä nyt sitten sorvata tuottaan tuolla yössä. Kaivera ihan hirveen hyvin. Tää mä saisin. Oli tällasen toinenkin terään. Kestämä oli tämä sotsuläkkä. Periaatteessa ihan saman tyylinen kuin tämäkin, mutta kyllä tällä, jos tällä onnistuisi paremmin. No, aika kuumakka ne toi istukka. Ruuvipenkki on täällä vähän piilossa, että työ nää hirveänä mitään, mitä mä teen. Tää on vähän haasteellinen juttu. Tietenkään mä pitäisi nyt kunnolla
voisi ensiksi vähän porailla reijiäkin tietysti aluksi. Puureikiä tuohon tuota. Kaiuttunut boksaa tuosta tätä Tremeliin saa muuttaa, että paskamainen sähköverkko mulla on. Tuossa se on yksi kohta, mistä voisi vetää sitä siitä. Nyt yrittää kaivarita tuosta tuo aukko. Miten mennään imasta tuohon viereisen reikä? Ja mä soisin. Kiitos tilauksesta. Sitten tuosta tuolla toisella poran teräläpinen apureijan tehtyä tuonne. Niin porattua tuohon tuollaisen reikän juusta. Tuosta saisi tuon porattua vielä tuommoisen. Enkähän tuosta lähtenyt tuon. Virittäis vähän se. Se kohtaa se piti mennä tuon. Käden reikä tuosta. Ensikin tolleen tommoset reijät mitä saa tehtyä tuonne sitten. Iskään se tolla terällä nyt.
Kokeillaan. Onnistuu käsivaralta. Tässä täytyy vähän varata tällä, ettei vähän lopaista. Mulla oli näitä teriä. Toi kaiverus ja kitterää tossa, mikä on semmonen jo kyllä sitten sahaa, niin olisi kyllä helpompi tehdä tätä. Mutta hyvä korvissa vähän se ottaa välillä niin kuin imakas tulee tuohon terästä ääni. Kyllä se sitä pikkuhiljaa rupeaa muovautumaan. Nyt on vähän vaikeampi Ja mä saan tuo. Kädenkahvaa tuo varmaan. Tiedän, mä saisin tuon tuosta hiottua tuota alaspäin.
Joku ei voi pitää tästäkään kiinni, sit se on liian lähellä, tulee vähän meri lähtee roiskumaan pahimmillaan, kun vähän lähtee lapaisesti. Ei saa kuitenkin se tärryttää tuohon sormiin, niin sormet hellänä. Tämä yritän vaikka ette näe, niin yritän suruttaa tuossa ruuvipenkissä mä näkyy tämän lopuun. Saattaisi ehkä onnistua tuota jotenkin paremmin. Ensimmäinen kahva ja tältä tästä reunat. Laittakaa. Tämä on mielenkiintoinen, miten mä tämän saan tästä porattua. Pitäisikö se niin vähän vielä laittaa? Näkis vähän, että missä se menee se. Melkein tällä ruuvipenkissä teen tuonkin tuossa ehkä. Ei niin paljon tärrytä sitä tuossa tuo. Mm-hmm.
Hirveä sotku. Pikkusen vielä tuosta alaspäin. Käydä siitä kohtaa. Vähän epäergonominen paikka, mutta... Olisikohan se siinä. Sitten tota... Tässä noita... Reunatkin on tosta kulunut nyt tää... Tohon pitäis saada... kulmaa. Tohon pitäis saada tommonen. Tälle puolelle pitäis saada kans. Tuosta. Olisiko siinä hyvän näköinen ratti? Sitten pitäisi tältä ulkopuolta ulkokehää saada vähän se joottua. Penkissä, niin tuon tuosta nopeammin saa.
Tuo pitäisi vielä tuosta saada jyrisittyä seuraavaksi. Toivottavasti ei mene rikki tai... Rotti tuosta.
Sen tulee pölyä tänne lattiaan. Thank you.
näin se. Olisikohan se... Katsotaan... No joo, kyllä mä tällä samalla terällä pystyisin porailemaan nuo muutkin. Eli tuossa olisi tarkoitus sitten nämä renkaiden väliin. Tätä ulkopuolelle tulee tuohon puskuriin tuommoista jutut, niin tää olisi tarkoitus kans surutella tuosta sitten. Katsotaan miten tää onnistuu vai pitäisikö. Ehkä ne vajan tällä ruuvipenkissä ennenpäin. Se pysyy vähän paremmin käsiin, vaikka aneen voi pysyä oikealla kohdalla tuossa.
Minkäs näköinen sitten tulee? No, tuolla. Onkin tuosta. Joo, tästä pitää vielä vähän. Kun tuon saisi surrutettua tuosta. Eli tämän pystyy vielä hiomaan kyllä sitten suoraksi, mutta katsellaan. Siinä. Tällä rätremelit. Tonne ja tuu tonne ja tuossa mulla oli se tämäkin paketti liikkeessä tuu.
sitten ihan perinteistä. Joo, vähän tappelyä. Lähti lentoon. Tuota pitäisi sitten seuraavaksi yrittää jollain hiio, mutta miten?
kyllä hyvää. Tasoa semmoinen. Jostain välistä vähän tuolla kuuluu lähteä, vaikka säästöstä tuosta. Siinä on ratti. Vähän vielä hiljattusta. Yrittää tuosta. Hetken pois, tulen takas perpeen.
noin, seuraavaksi olisi tarkoitus etusiivekettä jatkaa. Varmaan, mitä se onkin keskelle saattamaan nyt sitten. Elikäs. Mä tätä hioin tuossa eilen pikkusen. Työstin, tein tänne muutama tikun lisää ja pitäisi olla. Jos mä katson tuosta ylempää, niin pitäisi olla oikeassa kulmassa jo nyt suora. Mikä tätä on, sitten pitäisi vaan toi kohta tosta, että millekä kohdalle se pitää tarkalleen tulla tähän, koska tulee niin kuin näin. Tämän. Antaako se tältä yllätä päästä? No, se aika on just se. Täällä on tietysti tämä vloge vähän lempeämpi, pitää tuossa kuvassa, mutta en tupi niin kompromissi. Ja sen takia, että tämä pysyy kasassa paremmin. No. Niin, se ihan vaan itse asiassa tuohon ihan tasan tarkkaan keskelle ja mä laittaisin sen varmistaa, että se menee varmasti suoraan. Että vähän miettiä ensiksi ennen kuin lähtee liimaamaan. Sitten nämä sivuitut tulee tänne reunoille. Mullekin puolelle tämmönen ja ne tulee jollain sopivalla kulmalla sitten. Lyijykynän jälkiä pois, että muistaa sen nyt tehdä tässä vaiheessa, että noin. Toisella puolella ei ollutkaan niitä. Ne on tuolla sääpuolella, mä voisin tuosta hiio pois. Se on se vaara, että
tulee tehtyä semmonen... pölyt ensiksi pois. Tää niinku lähtee liimaamaan. Totta. No. Tää. Mitä nyt? Tää on liikkeelle toi. Onks pientä siivousta tässä välissä? Totta. Puupölyä tuli jonkun verran tässä äsken. Niin. Sitten millä mä saisin tän suoraksi. Varmasti et se ei jää pinnaan, niin se on tässä se suuri haaste. Mä sen keskelle saan, mutta se, että se ei jää näin mitenkään häiritsevästi pinnoon. Olisiko mun tää jonkinlainen puuteline tänne alle, jota vasten mä saan sen varmasti semmoitua suoraan. Käsipelillä vaan tuosta kiinni sen. Mä pystyn tietysti... pystyn sitä mittaamaan tästä, että tässä on joku tietty... mitäs... mitä siellä siis... sentti... ja sentti... no joo... tänne minkälaista mä tarvitsen sitä liimaa. Puolivälistä toho. Sillä se pitäisi pysyä sitten.
se meni nyt kerralla oikein, että ei kaduta sitten jälkikäteen. Että ihan ketuiksi tehty. Pitää nyt jonkun aikaa pitää tossa kiinni. Siinä puoli senttiä ei tuossa pitäisi laittaa noin puoli senttiä sitten tuo väliin. Onko se joka suunnasta ok näköinen? Tuleeko sitä yhtä symmetrinen vaan otetaan ihan vinnon liimattu. Aika. Toivottavasti sitten meni hyvin, että se ei näytä sitten siinä valmiissa tuotoksessa sitten ihan älyttömän pahalta. Se pitäisi olla nyt sille, että se on niinku keskellä tuon viivan mukaan. Se on keskilinjalla. Sitten, että tämä tässä päässä silmämääräisesti tuossa näyttäisi olevan saman verran väliä. Kyllä kai se varmaan meni aika hyvin, että saanko tämän antaa kuivua sitä.
tulisi tuohon sitten. Tuohon noin ja tota... Nämä sivujutut pitäisi tähän sitten saada sopivassa kulmassa, että näyttää hyvältä. Meillä pitäisi keksiä joku semmoinen teline tänne alle, että mä saan pysymään nämä oikeassa kulmassa. Ja tämä tietysti tekee haasteellisemmaksi tämä, että tämä on tämmöinen niin, laitanko mä tohon vai tohon, kummin päin mä teen sen. Tuonne alapuolelle, mutta siinä pitäisi keksiä joku semmoinen tikku, mikä pitää tätä tota, se oikeassa kulmassa sitten. Yksi senttiä tässä on. 2 senttiä ja 0,2. Siinä näytetään, että se periaatteessa 0,2 olevan samalla lailla. Ja tuossa pitäisi olla ihan keskiviivaa pitkin mennä. Kuivuus nyt ensiksi tämä, että tätä voi lähteä sitten uskaltaa tätä enempi työstä. Sitä ruutujen mukaisesti sitten suoralta. Se varmaan on tarpeeksi suora. Joo,
pitäisi miettiä sitä, miten mä saan semmoisen oikeisen kulman nämä sivujutut tähän kiinni sitten. Se on aika lavee. Sitä mä pitää yrittää työstämään joku semmonen. Mikähän mittaisen siitä tekisi, kun tuohon tarvii. No joo, siinä tarvii kumpikin suunta itse asiassa. Tuommoisen, mutta voit just tehdä kahdessa eri pätkässä, voi olla ehkä kahdesti. Sitten väärään kulumaan. Se vielä paljon loivempi. Onko se yhtä vähän huono toista toi kulma. Sen kulmassa se pitäisi oikeasti olla, kun se on vähän
liimaa tohon, niin on liian. On se vieläkin. Vieläkin pitää laittaa vähän se. Suurempaan. Se yhtä pahan näköiseksi, jos pitäisi tolla kulmalla. Se liian levyä sittenkin. Nyt se lähtäisi päältä päin. Näyttääkö yhtä samanlaiselta? Sitten antaisi olla ehkä tuossa kulmassa, mikä tällä hetkellä tässä olisi. Se ottaa vähän mennä liian ulottuvaksi tosta. Onko tää liian pitkä sitten? En tiedä. Ihan valokuvista miltä se näyttää. Tuota nyt sitten tulkitsisi tuosta, että se ei nyt ihan hirveä loiva ainakaan saa olla, koska se menee tuon puskurin kanssa sitten rupeaa riitelemään. Pikkusen kulma, mutta ei liikko. Ai, ai, ai. Aha, nyt. Thanks for the ride. Oho. Kiitos Sanni Halla. Eipä ole tämmöstä railia tullu aikaisemmin isolla pappolla. Voisin nyt tuossa näyttää vähän mitä mä osan aikaiseksi. Eli karting auto olisi kyseessä ja
tämmöisiä asioita on jo sanonut aikaisemmin valmiiksi. Yksi siihen ruutuun hyvin. Tämmöiset jutut olisi jo valmiina. Ja nyt on työstämässä tuohon keulla. Vähän yli kuukauden rakentanut ja penkki puuttuu vielä. Tämä etusiiveke on aika vaiheessa veleestä. Vielä puskuri ympärille ja selkä noin. Semmosta olisi tarkoitus tehdä, ja tässä on tarkoitus, että rattia kääntämällä myös kääntyy toi noin renkaat sitten. Renkaat kääntyy ja renkaat pyörii. Eli se on ihan tämmönen ihan kunnon ohjausjuttu niin sanotusti tehty. Ja äsken sorvasin tuossa alkustriimistä niin rattia. Mistä sä oot? Tikkuja, nämä on syötyjä tikkuja. Ja tietysti askarteltuja tikkujakin on hommailu. Mulla on näin paljon näitä tämmösiä 9 sentin mittaisia tikkuja. Täällä on satoja tikkuja ja joo. Sitten löytyy myöskin näitä magnumitikkuja, sitten tämmönen kasallinen ihan piripintaa astioita. Siinä on tikkuja työstä. Sitten vähän vähempi on tossa noita 11 senttisiä tikkuja sitten ja löytyy sitten näitä pyöreitäkin mehuja tikkuja sitten joku kymmenkunta. Siinä on materiaalia ja jos tuntuu kesken, niin voi ostaa tietysti kaupasta lisää jäätelöä tai ostaa askartelu tikkuja, ne maksaa muutama euro, mutta ne on vähän kovempaa puulaa tosiaan, mitä ainakin tuossa Prismassa on ostellut. Niin. Ja tosiaan YouTubessa on sitten esittelyvideota muistakin projekteista. Mä tuossa muutama päivä sitten yhdessä striimissä näyttelinkin niitä olemassa olevia projekteja, mitä on jo tehnyt, mutta tästä ei vaan paremmin, että on toi yksi kamera vaan siinä näkyvillä, että tästä kun facecamista on vaan vaikea näytellä asioita. Ja siellä on YouTube-linkkiä laittu siitä, että tämmöistä olisi nyt tarkoitus niin sanotusti tässä nyt ruvetaan striimaille, että tämä tekee ja tämän jälkeen saa ehdottaa tietysti muitakin aiheita, mitä seuraavaksi rupeaisi. Kiitos seurauksista. Tämmöistä tässä nyt. Tosiaan toi jäätelötikkuauto, mikä oli edellinen projekti, niin se oli 8 kuukautta tein. Ja muut projektit on sitten ollut 2 kuukauden projekteja, ja tästäkin tulee noin 2 kuukauden projekti. Kyllä tässä menee aikaa tehdessä. Minkäs mä jäinkä tässä? Se on toi. Tosiaan ihan hiomapaperia ja eri keepperiä ja sivuleikkurit ja vähän tremeilillä saa hyvin hiottua ja porattua asioita. Semmoisilla olisi työväline tässä sille ja pieni ruuvipenkki on tuolla pöydän alla, mitä nyt ei striiminä, mutta semmoinen kiva, hyvin pieni. Meillä pystyy myös vähän puristelemaan tikkuja toisiinsa kiinni. Saapi tilata kanavankin, jos haluaa tukea minunkin kanavaa. Ja sieltä vähän yli pari viikkoa sitten saa vasta affiliitit.
Mä näyttäis tuota... Mitäs tää näyttää nytte? Voisiko tää mennä tolla kulmalla vaikka tosta? Tosta vois nyt sitten katkaista ton tikun sopivasta kohtaa. Olisiko se tossa? Tilaa, niin voin näyttää tuosta mitä emoja sitten saa käyttössä. Tommosia emoja saa sitten tämän kanavan tilaa. Tietenkin tämä valokuvan mukaan nyt meni sitten. Siinä vähän tulee kulmaa jo. Mikäs tommosella? Niin. Näyttäis tehdä nyt pari. 3, 4. Tuon kahvikuppi näitä saapurilla. Kahvikuppi tuossa verskassa. Mä tietysti tuon yhden projektin, sitä näyttää mikä on tuossa ihan mun vieressä, niin näyttää mitenkä kokonaan se on. Tuossa on tuo lentokone, en tiedä miten hyvin näkyy kameraa, mutta ihan näin isoja pienosmalleja. Katson, että kun on käissä, niin näkyy ehkä suhdetta, minkä kokoinen tää on. Tää ei ole ihan semmoinen pientä näppäritelyä. Tämmönen. Ater 4.2 rupelikone. Oli tuossa lähinnä, en nyt rupea tässä streamissa muita näyttää, mutta YouTubessa tosiaan ja Full HD esittely Että tuommoista on tullut tässä tehty vähän yli 10 vuotta. Tästä ainakin pari kappaletta tommosia. Koska on tosta... Tuossa toi, että ilman oikeastaan ohjeita rakentelen näitä, että ei ole vaan semmoinen, että olisi valmis paketti, missä on kaikki
step by step ohjetta ihan valokuvien kautta ja sille vähän piirtää jotain tämmöistä ruokapaperille jotain suuntaa antavaa, mutta muuten menee ihan omasta päästä säveltäen sitten. Saapi kysyä, jos on jotain kysyttävää sinällään. Kyllä mä chattia yritän seurata tässä. Tuommoiset on sitten onko tää jo liimautunut? Se on varmaan tarpeeksi. Tässä on sitten seuraava haaste, miten tän saa liimattua tähän kohalleen silleen, että tämä pikkuinen natunen olisi täällä. Täällä näin. Pitäisiköhän minun itse asiassa liimata nämä ensiksi. Nämä ensiksi tähän, mutta jotenkin tolleen. Laitaisi vähän liikunnan apua tuolta. Mille kohdalle se suurin piirtein tulisi. Kyllä kai se. Tässäkin tolleen. Vähän yli 10 vuotta sitten oikeastaan ensimmäisen projektin tein ja sitten on joka kolmas vuosi tein. Nyt ehkä kun just tälleen striimaamaan rupeaa, ruokata kiinnostaa nähdä tätä, että näitä voisi tehdä useamminkin. En varmaan tämän projektin jälkeen pienen hengähdystauon tietysti pian, mutta saadaan tietysti suht aika äkkiä ruveta seuraavaa tekemään sitä. Jos vaan keksii mikä aihe, voisi olla semmonen. Tämä on semmoista hyvä vastapaino, miten IT-alalla töissä, niin saa työasiat pois mielestä. Niin, sitten on väärin, että hammastikut on aika käteviä myös ottaa ylimääräiset liimatipat pois, niin sitten tulee paljon siistimän näköinen tästä. Ei ole semmoisia liimapatteja. Se nyt on liima ihan täysin toi tikku jostain syystä. Toi tohon ja sitten tämä on toinen. Toinen vastaan lailla tohon sitten.
yhtään oikein sille, että sehän saisi pysymään tässä klok. Se olisi aika varmaan hyvä. Tehdään sitten toiselle puolelle samaa vastaavalla lailla. Kauemmas tohon ja tohon. Moi Perper. Ehkä se pisi aika menee siinä, että pitää antaa kuivua tämän liimakin, että tämä ei ole pikaliima, että tämä kestää aina vähän hetken ennen kuin sitä voi työstää sitten eteenpäin. Toiselle puolelle, että meneekö se yhtä vaateriin siihen, mihin se pitää sitten. Varmaan hyvin siihen asettu, että sitä valimaa kiinni. Elikkä tuommoista natusta pitää antaa sen jäävetty sinne ensiksi, ei voi ihan heti laittaa kiinni. Joo. Kiitos. Kiitos Raidista, Sanni. Nyt paikalle nämä. Aika herkästi lähtee liikkeelle, kyllä tuo tikku tuosta menee. Ei vielä ihan
tietysti jähmettynyt, että uskon tässä meillä liimut. Symmetrisiltä sillä, että tuosta voi katsoa hyvin tuosta päältä päin. Että näyttää ne aika lailla samalta, ja jos siinä nyt vähän, joku kohta tuossa olisikin vähän eri kohdalla, niin pitää pystyä tietysti vielä hiomapaperilla vetämään millin pois siitä. Kes. Noitten aputökkien tarkoitus on pitää tää oikeassa kulmassa tän renkaanteen päälle tulevan tämmönen lokasuoja. Tuohon tulis vaan pop. Homma kiinni noita vasten. Ehkä mä en hätiikö, että on suhteen, että se menee pilalle, jos se pikkusen lähtee liikkeelle, niin se on sitten väärässä kulmassa koko homma. Otetaan pikku hetki tuossa. Mietin, pitäisikö tähän laittaa. Näin jotenkin toi. Laitan tuohon toiseen. Jättuu vähän lisää vahvikilta, mitä tuossa toisessa nyt ei tarvinnut, kun tuntuu, että se oli vähän suorempi tuo tikun pääty jostain syystä. Tämä on vähän tuommoinen. Apujuttu. Ehkä mä tuolle toisellekin puolelle voisin laittaa, niin se on. Tuvitski jää tuonne rakenteisiin sen jonne. Pahan näköinen sitten. Moikka vinkuska. Vinku sieltä jäi, missä sit alkustriimi, kun mä vähän tremelle surruttelin tuossa äsken. Juttuja.
tommosen sorvailin tuossa alkustriimissä. Ratiin tein tota... Eli tää oli se, mitä näit varmaan vinkustikaa silloin pari päivää sitten, mitä mä liimasin vaan ne tikut paikalle, niin sitten mä tota porasin noin kädenreijät tohon ja sitten tein nämä ulkoreunat pyöreiksi. Tuommoista tuli tehty ja sitten myös nämä sivujutut, niin nämä vetäisin kastremeillä. Raidista. Didirty fajuake. Tosiaan jäätelötikkuprojekteja tein ja tota... Ehkä jotain offline-pelijuttua. Microsoft Flight Simulatoria pelannut muutamia viikkoja striimissä ennen kuin aloitin tätä kartin autoa. Että jotain semmoista nettiyhteys on niin hias mulla, että ei pysty moniin pelejä striimailemaan. Tai offline-pelejä. Mä mietin, että pitäisikö ottaa jotain retro-dos-pelejä virtuaalikoneessa tai jotain semmoista ja sitäkin striimata jossain vaiheessa. Mietin jotain Dukenukem 3D Level Editoria voisi lähteä tekemään jotta mappisuunnittelua tai jotain tämmöistä. Voisi olla ihan mielenkiintoista koska mulla on semmoinen yksi kirjakin, ihan suomenkielinen kirja, missä on ohjeistettu miten Dukenukem 3D tehdä mappeja. Se voisi olla ihan kiinnostavaa kans katsoa. Ja tota... Toista puolta voisi yrittää nyt kyllä jo liimata tuota tuoletta tuohon tuolla blobsatta paikalleen. Tuolla tavalla pitäisi saada toi tuohon pysymään sitten. Tässä tuossa kohtaa tarkalleen. Sitä voisi yrittää. Minäpä mä nyt lähtisin liimaamaan. Ehkä mä tuohon vaan tähän päähän laitan sen liiman, niin en tiedä tasan tarkkaan mihin kohtaan se menee. Sitten tuossa toisessa kohtaa. Liimat pois ja siihen se loksautti paikalle aika hyvin. Sitten vaan tota on mukaan tuo oikeassa kulmassa, että se ei liikaa liian ulottuva ole. Tämmönen uusiksi tämä uskurin teko tai siivekkin teko, mutta I don't know.
paketti olisi valmis ja se on aika hyvää. Sitten toiselle puolelle sama. Samanlainen, mutta sitten toiseen suuntaan kalteva. Ja tuo tulisi tuohon. No. Laittaa siihen liimat. Sitä yhtä symmetrinä. Kyllä se on varmaan ihan samassa kulmassa toi koko osa, mutta tämä on vähän heiluttua. Voisi sitten laittaa pienet semmoista liimajutut tuonne pitämään tätä koko hommaa kasassa. Laittaa tuonne ihan reilusti, kun se jää tuonne piiloon, niin se ei haittaa. Vuorata liimalla tuon reikä tosta, niin vähän pitäisi ainakaan hajota niin herkästi. Noin. Sitten tästä vielä puuttuu tästä etuosasta
etuosasta sitten tikkuja, että sitten niitä ruveta mittailemaan sen jälkeen, kun tämä on ihan täysin kuiva. Viimaa tuota laittaa sille, että on varmasti kiinni noissa tikuissa ja ilmakuplia tai jotain. Se lähtenyt liikkeelle sitä. Kyllä mä ehkä yhden millin tuota, toinen on vähän eri kohdassa tämän mukkoon. Sitä voi tietysti viijottaa. Jännä, että tämä yksi putikku tässä nyt heiluu, kun mikäänkin ei niin millään halua pysyä paikallaan, mutta kannata ihan puristaa liikaa, koska tuo lähti ihan... Ai perse. Lähti tuosta liikkumaan tuo kulma. Eikä se on nyt mennyt tuo kulma väärin. Näyttääkö se vielä samalta? Tämä on joku 40 tikku ohi. No joo, se vähän riippuu mistä kunnasta kattoo. Tämä on vähän kimurantti. liian aikaisin lähin liimaamaan, koska ei ollut vielä nämä putikot paikallaan. Pahasti sitten semmoinen, että se on ihan vinossa. Samaan kulmaan pitäisi mennä tuosta kyllä.
kyllä se varmaan ihan. Mutta se nyt olla siinä hetken, että ei ihan koko aikaa läpeä. Tähän sitä seuraavaksi, että sä lähtis miettimään tota... Penkki voisi olla yhden erillisen striimin aihe. Puskurista vielä puuttuu osia. En sitä hirveänä pystynyt tässä työstämään. Sille katsojille nyt tässä näkyy tuo, että tuota, renkaat kääntyy ja renkaat myös tulee pyörimään sitä. Tämmönen juttu tuli tähän tehtyä. Että vähän haastetta, että ei ole niin staattinen, vaan semmoinen pienosmalli, mikä ei liikkuisi mihinkään suuntaan. Siihen toi lisää juttu on tuossa tuota, sitä varten, että saa tuohon etusiivekkeen kiinni siihen ja varmaan tarvii vielä jotain, jotta rakennella jotain aputelinettä. Standista puuttuu polkimet vielä. Olisikohan niitä nyt tehdä, minkä näköistä ne olisi ne polkimet. Ja tommoset tuolla jalkopäässä jarru ja kaasu. Siinä on tota, niitä nyt ei tarvii olla varmaan liikkuvia, että en nyt rupea mitään sähköautoa tekemään tästä ihan suoraan, mikä pyrittelisi, mutta ehkä tuossa nyt tota, pari tuntia striimailuttaa tähän. Menkää tuonne tota, kuukesin supatoniin katsomaan, että tuo etusiipi tuossa on sen verran pitkään kestänyt, oikeastaan lähtee työstä seuraavia, niin hetkellä on mahdollisesti illalla tai että huomenna uudelleen lisää striimiä, sitten moikka tällä erää.